Tervehdys! Nyt onkin täällä Muuratjärvellä. Täällä en oo aikaisemmin ollut muuta kuin joskus satunnaisesti on saattanut kalalla pistäytyä, mutta itekseni en oo koskaan tällä liikkeellä ollut. Kajakki on alla. Velipoika tiputti meikäläisen tuohon Isolahden uimarantaan. Kiitoksia vaan Henkalle. Eli nyt ollaan Muuratjärven pohjoispäässä. Tästä olisi tarkoitus viikonlopun aikaa edetä tuonne Muuratjärven eteläpäähän. Eli koko Muuratjärvi melon läpi. Tämähän ei suuren suuri ole tämä järvi. 10 kilometriä varmaan päästä päähän. Vähän reilu. 15 ehkä. Ja ei mitään, saarissa yövyn. Ruokaa teen, kalavehkeitä mukana. Ja kahtelen tätä maisemaa. Kelin pitäisi olla kohtalaisen hyvää, mutta kylmäähän tuo on luvannut, että alle 10 astetta varmaan tänään ja huomenna. Ja sunnuntaina sitten 12. Nyt ennen kuin liikkeelle lähetään, niin pistähän meikäläisen kanava tilaukseen. Saatpahan sitten ilmoituksia aina kun uusia videoita tulee. Ja jos Facebookissa oot ja sieltä seuraat kuvia, niin meikäläisellä on nykyään tämän kanavan Facebook-tiliikin siellä. Saa tulla seuraamaan, jos semmonen kiinnostaa. Eli sinne pistän kuvia ja jotain lyhyitä videoita saatan pistää näiltä reissuilta. Mutta ei mitään. Nyt olisi todennäköisesti suuntana semmonen kuin Mustasaari. Tästä on 5 kilometriä Mustasaareen. Siellä on laavu ja tulipaikka. Sitä en tiedä minkälainen se ranta on. Eli jos se ranta on kovin vaikea, minä oon ihan aloittelija tämän kajakin kanssa, niin sitten katon semmosen saaren, mihin on helpompi nousta. Mutta alustavasti kohti Mustasaarta. Jos minun kartanlukutaidot pitää paikkaansa, niin tuon pitäisi olla Mustasaari, mikä tuossa eessä on. Eli nyt ollaan tää Isolahti tultu. Isolahti tämä lahelma. Niin ollaan tultu tähän avoimelle paikalle. Nyt ei muuta kuin suunta vaan saarta kohti. Täytyy kurkkailla, että onko se sama oikea saari. En mä nyt tässä oikein keksi, että mikään muu saari. Se näyttää isommalta tälleen vesillä kuin mitä se näyttää kartassa. On kyllä keli tosiaan suosii meloja. Ei ole minkäännäköistä haittaa tuulesta. Eikä sadaa. Ai että. Jatketaanhan pikkuhiljaa melomista ja tästä on vielä ehkä vajaa 2 kilsaa. Voi olla, että kilometriä. Täällä järvellä on vähän vaikea näitä etäisyyksiä aatella. Saari vaan lähestyy. Ei olisi enää kuin muutama 100 metriä. Hienot on maisemat täällä. Vaikka tää ei valtava iso järvi ole Päijänteeseen verrattuna, niin kyllä täällä tätä järven selkää kuitenkin on. Nyt on niin tuuleton keli, että uskaltaa mennä ihan tätä avovettä pitkin. Ei tarvitse pelätä mitään. Mutta huomenna täytyy sitten varmistella, kun jatkaa matkaa, että kahtoo kelin mukaan, että puikkaako tuonne rantaa lähelle ja rantoja seuraille sitten eteenpäin. Nytpä minä melon tuohon saareen, niin täytyy siinä sitten kuivapuku riisua pois. Näyttäisi, että pääsen kyllä nousemaan tuohon saaren rantaan. Ei näytä mitenkään jyrkkäreunaselta. Kuivapuku pois ja leiriä pystyy. Lähellä ollaan jo. Siellä näkyisi olevan laiturikin. Katsotaanpas mitenkä helppo tähän saareen on nousta. Minä en tuohon laiturille oikein vielä taida osata nousta tästä kajakista. Voikaa sitäkin harjoittaa. Ei vaan viihti mitään kovin urotekoja suorittaa. Mulla on tää GoPro tässä kuvausvälineenä, mutta mulla on tuo Median modi siinä. Eli tarkoittaa sitä, että pienen sateen kyllä kestää, mutta upotusvettä ei kestä. Se on entinen GoPro, josta kippaa. Voihan se tietysti GoPro ottaa ensin kajakista pois. Katsotaan, jos siinä on hyvä ranta nousta ilman laituria, niin en sitten nouse laiturille. Joo, sehän meni ripeästi tuo 5 kilometriä. Ei mennyt varmaan tuntia edes. Miehessä intoa, kun on töistä päässyt karkaamaan, niin kummasti on taas virtaa. Siinähän se olisi Mustasaari. Siellä näkyy tulipaikka, laavu ja huussi. No, kyllä sitä varantaan päästiin. Tyyli ei ehkä ollut kaikista parhain, mutta pääasia, että onnistuu. Otetaan kajakki
kuivalle maalle. Täytyy vähän ilmoja laskea tästä pihalle, kun ilma täytteinen. Niin jos lämpenee keli kovin, niin eipä räjähä ainakaan. Mustasaaressa perillä, eli siellä on laavut ja huussit ja kaikki. Niin katsotaanpa leiriä pystyyn. Teltassa meinasin tässä majoittua. Jos tuulemaan rupee, niin se on lämpöisempi nukkua siinä. Jes. Siinä. Kurkataanpas vähän minkälainen saari tässä on. Tässä on tulipaikka, kaunis kallioinen ranta. Tuolla on laituri. Ja sitten kun tästä tulipaikalta mennään vähän tuonne päin, niin tuossapa on laavu. Tässähän kyllä vaikka tää tapauksessa nukkuu. Siellä on polttopuuta ja siinä on sytykettä. Tuolla on tosiaan tuo huussi laavun takaa. Eli semmonen yöpaikka tänään. Tässä nyt täytyy kuivapuku riisua ja sitten tuo leiripaikka katsella, että mihinkä teltan saa. Tää nyt on paljon isompi kuin mitä mä luulin kartalta katoin. Niin ihan hyvän kokoinen saari. Kuivapuku on saatu pois päältä, niin tässä vähän kahtelin jo telttapaikkaa. Niin tässä ihan vieressä olisi tommonen tasainen paikka. Niin minä taidan pistää siihen. Tässä on mukavan näköinen kohta. Niin siinä kai se olisi. Suhteellisen tasainen ja kävyt potkii tuosta pois. Niin eiköhän siinä nyt yön vanhaksi selvitä. Nyt teltta pystyy ja sitten kalalle. On ensimmäinen oikea kalastusreissu tälle kesälle. Teltta on pystyssä. Siellä on maku alusta pumpattu ja viltti on valmiina yötä varten. Nyt minä voisin kaivaa ne kalavehkeet esille ja kokeillaan, onko täällä kalaa. Näin toimitaan. Hyttysiäkään ei vielä ole, niin ei haittaa vaikka jäisi auki, mutta laitan varalta kiinni, jos sattuu muurahaisia olemaan, niin eipähän niitä aste teltta täynnä. Tuommoista lippaa ajattelin kokeilla, jos tässä olisi ahvenia vaikka. Saattaahan tuossa haukeakin olla. Nyt on uusi vapaakin, tämmönen matkavapaa. Samanlainen vapaa, mikä mulla oli viime vuonna Lapin reissulla, minkä onnistuin katkaisemaan sillä Rautulammella. Mutta minusta hyviä vapoja köykäne pakkautuu pieneen tilaan. En tiedä, onko itse sen telonnut se, mikä meni poikki. Niin jos tämä katkee samalla tavalla, niin sitten en kolmatta enää osta. Entinenkin katkenut vapaa on vielä kyllä kotona ja aion sitä käyttää, missä ei isomman kalan vaaraa ole. Sillä kyllä väsyttelee vielä. Katoppas, siinähän on pakuuri. Tuostahan ne toiset keittelee sitä pakuuriteetä. On sitä itsekin juotu. Tuotahan ei saa tuota pakuuria tosin kerätä ilman maanomistajan lupaa, että sitä ei voi niin vaan tältä ottaa. Ja kokeillaanpas täältä. Mä oon nyt täällä saaren toisessa päässä tämmönen kaislikkoreuna, niin katsotaan, olisiko tässä mitään kaloja. Mikähän tuho ja hävitys täällä lienee. Tämmösiä ruostuneita metallin kappaleita. Tuolta näkyy lähtevän lintu tuolta raosta. Siellä on varmaan pesä, niin ei mene siihen lähelle. En tiedä mitään nää lienee. Tuommoisiahan aina löytää joskus täältä luonnosta. Tässä vaan saa olla vähän varovainen. Siinä on piippu. Siinä on joku kamiinakin ilmeisesti ollut. Eipä se kala tunnu olevan syönnillä. Ei se mitään. Minä taidan lähteä ruoanlaittoon. Kello on jo kohta 7. Niin jos se meinaa vähän nälkärällä. Pannaanpa pastaa ja makkarakastiketta tulemaan. Saa mahaan täytettä. Täytyy tuossa illalla vielä kokeilla, jos nyt paremmin syönnillään kalaa.
Täytyy olla varovainen, ettei tule lokit ja varasta mun makkaroita. Se olisi ensimmäinen kala kiinni. Todennäköisesti pieni hauki. Haukihan se on. Aika pieni. Tämä joutaa kyllä varmaan vapauteen. Semmonen hauki, minä vapautan nopeasti. Pasta on varmasti kypsää. Siinä tosiaan kävi kevään ensimmäinen haukikin pyörähtämässä. Laitetaanpa sitten tuo sienet tosta paistumaan. Eli siinä makkarakastike ja pastaa. Varmasti täyttyy maha. Se on mukava tämmöisillä lähiretkillä, kun ei tarvii syödä sitä pussiruokaa. Kyllähän sitä voisi tietysti erämaassakin tehdä parempaa ruokaa. Mutta tämmöistä tuoretta siellä ei kyllä mielellään kanna. Oikein on hyvä. Syömisen jälkeen meinasin, että jos pienet tuleet laittaisi tuohon. Istus iltaa vähän tulilla. Ensimmäinen kalaakin on tälle vuodelle tai tälle kesäkalastuskaudelle saatu. Se on aina hieno juttu. Ja ihan nätti hauki. En viittinyt ottaa, kun oli ruoka jo tulossa. Ajattelin, että armahdetaan se hauki. Laitetaan pienet tulet. Tässä on niin nätti ilta, että mielellään istuu tulilla. Noin. Sytytystikulla tuleet. Niinpä mäpäs näytän yhden vinkin tässä pitkästä aikaa. Eli vinkkinä on tämmönen, että kun koivun tuohta on, niin tätä kun raapii tätä pintaa tällä lailla. Tää tuohihan ei syty tuolla sytytystikulla ihan sillä lailla vaan. Tätä kun raapii tällä lailla terällä, en tiedä näkyykö, niin saa tuommoista kiehkuraa. Siihen kun lyödään kipinä, niin kylläpähän vaan syttyy. Kato. Siitä saadaan varmaan kiehisen hyvä kytö. Noin, eli siinä meillä on tulet. Se on tietysti, jos se on kosteita se tuohi, niin se ei välttämättä ihan niin helposti lähde, mutta kuitenkin tuolla kun raapii sitä pinnasta tuommoista kiekuraa, niin se syttyypi hyvin. Kippis vaan. Rauha on Muuratjärvelle laskeutunut. Aurinko laskee tuossa selän takana ja peippo välillä laulaa tuossa puussa ja kuikat huutaa järvelle. Tää päivä meni ihan mukavasti. Melominen oli lyhyempi, kun mä väitin, että se on 5 kilometriä, niin eihän se ollut kuin hilku yli 3 kilometriä. Katoin tuosta GPS:stä. Mutta kevyesti meni se 3 kilometriä reilu. Keli on tyyni ja järvi on tosiaan rauhallinen. Ei ole rälläreitä eikä ihmisen ääniä. Joku traktori tuolla päyhää tuolla toisella rannalla, sillä on pelto. Mutta hieno paikka tähän mennessä. Täällä en tosiaan aikaisemmin ole itekseni käynyt, niin nyt se on tämäkin nähty. Vähän matkaa ainakin. Ei mitään, minä jään tähän istuskelemaan tulille ja kahtelemaan järvelle. Saatanpa vielä kokeilla kalastaakin. Yhden kalan nyt onneksi sain jo. Ja se oli vähän niinku kalastuskauden avaus sitten. Kiirat tuli siihen mekastamaan. Tuossa oli justiin kuikat tuossa. Näkyy vielä pyörteet.
Katsotaanpas mistä ne nousee ylös. Tuolla nousi kuikka. Tästä zoomaan tuolla. 2 kuikkaa tuli kahta. On tää vaan hienoa tää alkukesä tällä järvellä. Täällä on vaikka minkä näköistä lintua. Nytkin rantasipi huutaa ja lokkeja on ja kuikkia on ja vaikka ja mitä. Joo, aurinko tosiaan alkaa jo laskemaan siellä selän takana. Tässä nyt tulee varmaan istuskeltua hyvää aikaa vielä, kun on polttopuita. Ei viitti paljon polttaa, mutta muutaman puun tuosta polttaa. Viettää tämmöstä alkukesää oikein rauhallista aikaa. No, ei muuta. Jatketaan huomenna. Huomenta. Tai ennemminkin päivää. Kello on vähän yli 1. Tossa 12 maissa heräsin vasta. Oli todella kylmä yö. Tuli valvottua siinä 3 ja 4 välillä, kun heräsin kylmään. Vesi alkaa olla vähissä. Sitä täytyy tuosta järvestä suoratella. Pitäisi olla ihan puhasta vettä. Ja sinilevää ei vielä tähän aikaan vuodessa ainakaan pitäisi olla. Siitä vaan aamupalan tekoon ja tavarat on tässä levällään, niin täytyy ne pakata hyvin ja kajakki täyttää ilmalla. Ja sitten pikkuhiljaa kohti vähän Selkäsaarta. Tuosta ajattelin, tuossa on saarien ryhmä tuossa vieressäni. Ajattelin meloa siitä. Siellä on semmonen saari nimeltään Myhkyrä, niin käyn kahtoo, että minkä näköinen myhkyrä se lienee. Siitä sitten selää yli Selkäsaareen, Vähäselkäsaareen. Siinä on Selkäsaari ja Vähäselkäsaari. Vähäselkäsaaressa ei ole yhtään mökkiä, niin siihen on mukava mennä majoittumaan. En tosin tiedä, että minkälainen ranta siinä on tai onko sillä telttapaikkoja, mutta sen verran iso saari, että luulisin löytäväni kyllä telttapaikan. Ensi yönä voisi vaikka nukkua vähän korkeammalla. Tää on tässä järven tasossa, niin kylmä tietysti laskee tähän järven pintaan yöksi. Mutta aamu palaa seuraavaksi ja sitten katsotaan, jos lähdetään vaikka matkaan. Vielä päiväteet hörppäseen, jaksaa meloa. Joo, keli näyttäisi nyttenkin hyvältä. Myötätuuli taitaa olla. Tuosta me pienien saarien vierestä ja siitä sitten otan suunnan selää yli niemen kärkeen ja siitä sitten kahtelen, että missä se Selkäsaari lienee. Vettä täytyy vielä suodattaa ennen kuin liikkeelle lähtee. Ei tuu meloessa janoa. On hyvän makuista vettä. Noniin, lähdetään liikkeelle. Ja tää on aika tukeva kajakki on, kun tämmönen toheilokin pääsee kyytiin. Näkemiin vaan Mustasaari. Nyt lähdetään kohti seuraavaa saarta, eli Vähäselkäsaarta. Matkaan vaan. Siinä on muistaakseni nimeltään hanhiluodot nämä pienet. Tässä toisessa saaressa on pieni mökki ja tässä ei ole mökki. Tämmöstä pientä saartahan täällä tuntuu olevan aika paljon muuakin. Siinähän se on Myhkyrä.
Sehän on nätin näköinen saari. Tähänkin voisi kyllä joskus. Näyttäisi olevan ihan hyvät rantautumispaikat. Nätin näköistä suhteellisen vanhaa metsää tossa. Siellä on iso koskeloitakin näköjään tuolla rannassa. Uroksia 3 kappaletta. Joo. Ja nyt se on nähty myhkyräkin. Sillä oli niin hieno nimi, että oli pakko tulla kahtomaan. Tossa on vieressä sitten Pekka-niminen saari. Näillä on hauskoja nimiä. Eli tästä myhkyrältä otan suunnaksi. Tuolla näkyy Niemenkärki. Melon sinne. Keli on suotuisa. Ei oo kovaa aallokko. Hyvin mieto tuuli. Ja siitä sitten katon siitä Niemenkäreistä, että missä on Selkäsaaret. Suuntaan sinne Vähäselkäsaareen. Semmonen suunnitelma. Nyt ei muuta kuin melaa heilumaan. Olettaisin, että nuo saaret on Selkäsaaret. Eli siinä on vasemmalla isompi, eli iso Selkäsaari, ja sitten tuo pienempi kauempana oleva on Vähäselkäsaari. Sinne tästä pitäisi menoa. Mutta mikään kiire ei oo. 3 kilsaa, 30 on tultu ja 45 minuuttia on kestänyt. Tästä on semmonen pari kilsaa ehkä matkaa tuohon saareen. Ei oo hoppu. Tuolla sitten näkyy vielä yksi saari, pieni saari. Tuo on käsittääkseni Honkasaari. Mutta ei mitään, nyt rupesi vähän vettäkin tiputtamaan. Pikkuhiljaa kohti Vähäselkäsaari. Siinä olisi Vähäselkäsaari. Tästä meinasin puikata tonne toiselle puolelle. Kartasta katoin, että toisella puolella pitäisi olla jonkinnäköistä kallioa tuossa rannassa. Niin siihen jos sais kajaakin puikautettua. Mitenhän matala tää on tämmönen karikko. No, jospa se ei pohja raapisi. Aika kovaa tuuli tossa oli tossa matkalla, eli tuolla selän takana tuon ylitin tuosta tuommoisen selän. Meinas vähän jo keikuttaa kajakkia, mutta ei mitenkään vaarallisesti, ei ollut mitään myrskypuuskia. Mutta minäpäs melon tästä karikon reunasta ja täytyy vähän varovasti mennä. Jotenkin näyttää, että tässä voisi olla semmosia pinnanalaisia hyvin matalia kohtia. No, mennään hitaasti. Katsotaan sitten minkälainen on Vähäselkäsaari, eli en oo tässäkään ikinä itse käynyt. Ihan on uusi paikka minulle. Siinä oli koskela. No, mukavan näköinen saari. Nämä on kiviset rannat. Aika matala. Siinä on joku vanha mökki. Tässä ei minusta kartassa kyllä ollut merkattu mökki. Katoppa, siinä on paikka. On tulipaikka. Luulisi, että tuosta kalliolta pääsee hyvin rantautumaan. Siitä varmaan telttapaikkakin löytyy tästä vähän ylempää. Ai että, siihen. Tähän voi olla jopa helpompi rantautua kuin eilisen Mustasaareen. Joo. Tuohon kalliolle. Tässä on vähän kivinen tää pohja, en viitti suotta raapia, vaikka tän pitäisi kyllä kestää ihan kivikosketukset. Ilmatäytteisenkin. Rannassa. No niin, otetaan kajakki rantaan. No, jes. Vähäselkäsaaressa olen. Kuivapuku on riisuttu. Kajakki on siinä maissa. Tässä näyttäisi olevan kohtalaisen hyvä telttapaikka. Siihen pistä kohta teltan pystyyn ja sitten voi ruveta vaikka ruokaa laittaa. Tää on ihan mukavan näköinen metsäinen saari. Mäntyä ja kuusta, koivua. Laitetaan leiri pystyyn ja sitten täytyy kyllä ruokaa. Kello on 5 jo, niin nälkä rupeaa olemaan. Mulla on nakkimestari pata ja toinen lenkkimakkara eilisestä paketista. Siitähän sitä loihtii maistuvan ruoan itselle. Sitten vois vaikka virvelin viritellä ja kokeilla vähän kalastaa. Joo, tehdäänpäs näin.
Joha on nälkä. Täytyy kyllä sanoa, että tää Pocket Rocket Deluxe oli hyvä ostos. Tässäkin nyt on pitkään haudutettava ruoka, 10 minuuttia ainakin. Siinä on niin hyvä tuo säätö, että sen saa ihan tommoselle haudutusliekille. Ei ole kaupallinen yhteistyö, osti ihan omalla rahalla, mutta täytyy kehasta. Jos vielä kestää käytössä, niin on kyllä meikäläisen keitihistorian paras vehe. Jes, ootellaanpas, että nakkipataa valmistuu. Mä tossa jo yhden ruisleivän söin ja teetä hörpin tässä. Nälkä on kyllä tosi kova, kello on 6 jo kohta. Niin tässä ei ole tullut syötyä kuin nuudelia ja ruisleipää aamulla. Jos sen jälkeen virittäisi virveli, mä tässä vähän kävin tiedustelemassa tätä aluetta. Niin tuolla on tommonen matala kohta ja tässä on tätä kaislikkoa. Siinähän jos hauki tulisi, niin senhän voisi pannulla vaikka illalla iltapalaksi käräyttää. Katsotaan. Nyt on makkarapataa valaamista. Maitetaan. Tämmöstä mössöä, mutta tää on ihan hyvän makusta. Jotain chiliä olisi voinut kyllä ottaa mukaan. Kuumaa on. Mutta hyvää. Vähän ruisleipää kylkeen. Nyt on syöty. Hyvää oli. Tuli tarpeeseen. Nyt minä otan tosta virveliä ja kokeilen, josko tässä kalaa olisi. Tuolla näkyy kalastajat olevan tuossa vähän matkan päässä. Kokeillaanpa. Ahventa kun tulisi, niin ai että. Mutta voi olla, että ahvenet ei vielä ole näin rannassa. Kokeillaan. Ei se auta kuin yrittää. Ilta on Muuratjärvelle saapunut taas. Kello kohta jo 10 repii. Tässä on kalastellut ja istuskellut ja kuunnellut mustarastaan laulua. Ja kuikkakin välillä ääntelee ja käkikin kukku tuossa vähän aikaa sitten. Eipä tässä mitään. Minä taidan siirtyä tuonne telttaan jo levolle. Jännästi väsyttää jo, vaikka kello ei ole vielä paljon mitään. Jatketaanhan tästä huomenna sitten. Elikkä huomenna kajakki vesille ja tuonne suuntaan lähden liikkeelle. Sulun salmesta läpi ja Muurat lammelle, siitä sitten nousen rantaan ja kannan kajakin kotiin 2 kilometriä matkaa. Ei mitään, tässä kaikki tältä päivältä. Jatketaanhan huomenna reissua eteenpäin. Viimeinen etappi huomenna. Öitä! Huomenta. Hyvinpäs nukutti. 10 menin nukkumaan ja 5 ekan kerran nousin ylös ja ajattelin, että ei kyllä tähän aikaan, ei viikonloppuna vitti herätä. Suljin sitten silmäni ja 11 heräsin tossa sitten hyvin levänneen. Tänään on selvästi lämpimin päivä, mitä tässä retken aikaa on ollut. Ja myöskin tuulisin. Että hyvä, että osuu tälle päivälle. Tästä kun lähden, niin se on koko lailla vastatuuli suoraan. Ei tuolla nyt vaahtopäitä näytä olevan, mutta tommonen maininki käy kuitenkin. Eli nyt ei muuta kuin aamupalaa. Kai sitä nuudelia voisi aamupalaksi syödä ja ruisleipää ja teet keittää tuossa. Ja sitten tavarat pakettiin, kajakkiin ja kajakkiin ilmaan ja ei muuta kuin kohti Sulunsalmea ja Muuratlampea. Näin toimii. Joutsenet tuli terve. Ne tuossa pitikin aamuyöllä melkoista metakkaa. Liekkö siinä ollut 3. joutsen sitten, mikä tullut häiriköimään. Selviä tappeluääniä tullut. No nyt on tuossa ruuat valmistettu ja syöty. Nuudeleita ja ruisleipää ja teetä. Kamat kasaan ja sitten lähdetään tonne Sulunsalmeen ja Muuratlampeen kohti.
Eli siinä on Sulunsalmi, joka on ihmisen keinotekoinen vesireitti tuonne Muuratlammelle. Muuratlammesta sitten lähtee Muuramenjoki, joka laskee Päijänteeseen. Pikkuhiljaa tavaroita kasaan. Kello on kohta 12:30, että mikään kiire ei mihinkään. Että äitien päivä on tänään, että sen verran pitää kerätä vaimolle tekemään hyvää ruokaa ja äitille soittamaan hyvät äitienpäivä terveiset. Mutta pikkuhiljaa laitetaan tavarat kasaan. Tästähän oli hyvä lähteä. Nonni, heipsistä vaan Vähäselkäsaari. Kiitos vaan yösijasta. Sitten ei muuta kuin tuuleen ja tuiverrukseen. Kyllähän se vastaan puhaltaa. Ja vähän jo keikuttaa, mutta eiköhän myö perille päästä. Mä tossa pähkäilin, että olisiko pitänyt mennä tuolta Ison Selkäsaaren, kiertää tuo Vähäselkäsaari tuolta päästä ja ois päässyt tuulensuojassa, mutta nyt kun katon, niin eipä tuo ois mitään hyövännyt, ois tuonut vaan lisää matkaa. Puhaltaa siihen ihan samalla lailla. Ja tästä tämän viimeisen selän yli ja sitten ollaan suojaisilla vesillä, eli Sulunsalmiossa. Mitähän tästä olisi? Muutama kilsa. 3 kilometriä varmaan. Ja sitten Muuratlammi. Sitten ollaan niinku suojaisilla vesillä. Voi mennä ihan rantoja. Jos sitä kävis vaikka huvikseen siinä Muuramenjoen yläjuoksulla piipahtamassa. Ei ihan lähelle mene, ettei virta nappaa jokeen. Otin fleesen täältä alta pois. Oli jotenkin niin kauheen kuuma keli ja tuo villamyssyn jätin kanssa pois. On tosi niinku, vaikka tuulee, niin ihan on lämmin keli. Mutta jatketaan. Tässä ei nyt auta pysähtyä, kun se on aina raskasta lähteä sitten liikkeelle. Koitan mennä selään vähän niinku kertaheitolla. Eiköhän se onnistu. Vielä en niin vanha oo, ettei jaksaisi. Pahin selän ylitys on nyt tultu, eli Selkäsaaret on tuolla selän takana ja tässä on jo aika lähellä tätä niemeä, mistä pääsen vähän ahtaamille vesille, joska tuo tuuli ei niin kovasti ottaisi. Melkoisesti se puhalti tuossa, mutta kyllä se vaan tämmönen kajakki, niin kun se on näin virtaviivainen, niin se halakoo nuo aallot ja eikä tuo tuulikaan niin pahasti ota mitä luulisi. Jos tässä kannella olisi enemmän tavaraa, niin varmaan se sitten eri lailla vähän käänteli. Tää on, vaikka tässä ei oo tuolta peräisintä, täällä on tämmönen ohjaus eväpohjassa, niin aika suuntavakaa on. Näin aloittelija käsissäkin, että ei niinku hakeudu puolelta toiselle, vaan aika hyvin menee suoraan. Joo, ei muuta kuin melaa vaan heilumaan. Vielä on matkaa. Kohta ollaan sillä Sulunsalmessa, niin katsotaanpa siellä minkä näköinen paikka. Tässä olen Sulunsalmessa. Justiin tuli mies kanootilla vastaan. Oli menossa Selkäsaareen, mutta meinas, että voi olla niin kovaa tuuli, että ei auta mennä. Ja mä kyllä sanoin, että kyllä se puustissa oli semmonen. Kanootti on käsittääkseni tuuliherkempi. Se voi olla, vasta tulee ikävä tulla sieltä. Joo, eli Sulunsalmessa ollaan. Sivistys näkyy jo. Ysitie menee tuossa. Joku K-kaupan kyltti näkyy tuolla. Eli nyt ollaan jo aika lähellä retken loppua. Ajattelin kyllä vielä käydä sen Muuramenjoen yläjuoksun kahtoon. Minkälaista siinä on. Joo. Lepposastihan tää meni, vaikka se tuuli oli aika kovaa, niin ei tuo vielä tullut jäsenissä ainakaan ottais mitenkään kunnon päällä. Mutta eihän siinä mitään, jatketaanhan Sulunsalmeen Muuratlammelle ja sieltä sitten jostain rantaudutaan. Kosteikkopuisto yritän
siitä olisi lyhyempi matka kantaa nämä kamat kotiin. Jos ei siitä, niin lintutornilta sitten. Siinähän se on Muuramenjoen yläjuoksu. En viitti kovin lähelle mennä. Eihän se virta nyt kovaa tässä on, mutta varmistellaan. Eli Muuratlampi. Tästä nyt velo semmosen kaislikon reunaan ja käyn kattoo kosteikkopuistossa, että pääseekö siitä ylös. Kanoottimies sanoo, että se oli siitä laskenut vesille, mutta oli tosi hankala ja matala ranta. Katsotaan, muahan nyt ei haittaa jalkojen kastuminen, mulla on melontakengät ja kuiva puku. Mutta ettei oo mitään terävää, ettei suotta raavit tätä kajakkia. Joo, hieno reissu. Kyllä tämmönen, näin sen viikonloppuunsa mieluiten viettää. Että vaikka tässä nyt ei tule levättyä varsinaisesti, mutta ei tässä nyt kyllä tule kärsittyäkään. Semmoista henkistä lepoahan tuo on tuo luonnossa oleva. Ja hieno paikka kyllä, Muuratjärvi. Taatusti tulen toistakin ja suosittelen, jos sulla on mahdollisuus tulla, niin käy ihmeessä tutustumassa. Siellä on Mustasaaressa esimerkiksi se laavu. Ja onhan siinä niitä mökittämiä saaria muitakin. Myhkyrä esimerkiksi, mihin voi telttansa laittaa. Tahi riippumattosa, jos siitä tykkää enemmän. Mutta nyt minä meloon tuonne kahtomaan sitä rantautumispaikkaa. Siinä on näköjään taitaa olla härkälintukin tuossa eessä. Joo, ja joutsenia menee kanssa. Harmi kyllä kun tää GoPro on, niin tää menee vähän tämmöiseksi luonnon kertomiseksi tää juttu, että ei voi silleen kuvata. Mutta rantaa kohti ja katsotaanpa löytyisikö se rantautumispaikka. Minä luulisin, että tästä mä saan tän rantaa. Haukia lähti tästä kaislikosta melkoinen määrä. Täytyy tarkasti vaan katsoa, että ei ole mitään terävää puuta tuolla veessä, ettei puhkaise kajakki. Mitenkä syvää? Ei oo matalaa. Kyllä minä tästä varmaan pääsen. Jaha. Sieltä taisi lähteä metsävikla. Meneekö sen metakan kerran? Nyt ollaan tosiaan aika tiukoilla vesillä. Mennään tätä tämmöstä laskuojaa pitkin. Mutta täältähän se oli paras tulla. Kato. Tuosta madaltuu niin paljon, että siitä ei enää pääse. Nyt ei oo enää edes melaa veessä, kun mennään täältä maita pitkin. Tökkö. Se oli kapeeta kulkureittiä. No, otetaanpa tästä kajakki maille ja ei siinä muuta voi. Eli siinä on Muuratjärvi pelottu päästä päähän. En tiedä mistä minä nuo matkat sain, kun ekana päivänä piti olla 5 kilsaa. No eihän se ollut kuin hilku yli 3. No eilen oli se 6, vähän reilu. Nyt piti olla 6, niin mitäs tuo nyt näyttää? Katsotaanpa se. Rannetietokone. No oli se 451. Eli 6 kilsaa piti olla, mutta se olikin 451. Eli jotain 13 kilsan pintaan koko reissu. Muuratjärvi. Tosi hieno paikka. Ihme, että en ole siellä aikaisemmin käynyt. Täytyy sanoa, että niinku todella, ei nyt yllättänyt, mutta siis oli vielä hienompi kuin luulinkaan oleva. Hienoja saaria ja se myhkyrä oli sen näköinen, että sinne minä kyllä tuossa syksymällä, ehkä elokuussa joskus, jos lomalla vielä kerkeisi, niin meillä on kyllä viikonlopuksi tai pidemmäksi aikaa. Ja Mustasaari tosiaan, siellä on laavu. Se on, onko se nyt Muuramen kalastusosakaskunnan eli vanhan kalastuskunnan ylläpitämä laavu. Ja siellä on laituri ja tulipaikka ja huussi. Eli vaikka lapsien kanssa, niin kun siellä se huussi on, niin on hyvä lähteä. Ja muutenkin, jos oot täältä päin tai tykkäät meloa
backcraftailla, niin ehdottoman suuri suositus Muuratjärvelle. Siinä nyt tietysti on aika isoja selkiä, vaikka tuo ei iso järvi ole, että jollain backcraftilla voisi olla vastatuulessa vähän kurja mennä, mutta jos tulisi semmonen tuuleton päivä, niin silloinhan sitä voisi mennä. Tästä nyt poistan ilmat kajakista ja pakkailen sen reppuun ja soitan vaimolle, että tulee kantoavuksi. Nyt on äitienpäivä. Hyvää äitienpäivää kaikille äideille vähän myöhässä. Oliko vielä muuta? Pistä ihmeessä yläpeukkua, jos videosta tykkäsit, ja pistä kanava tilaukseen. Ja tosiaan, jos Facebookissa oot ja sieltä seuraat, niin tämän niin kuin YouTube-kanavan tili löytyy nykyään sitä Facebookista. Minä laitan vaikka tonne videon kuvaukseen linkin sinne tilille, niin jos kiinnostaa, niin lähde seuraa sieltä ja kahtele kuvia. Sinne mä päivittelen vähän niin kuin reaaliajassa, milloin kännykkäyhteydet on. Niin Lapista nyt tuskin, kun siellä ei ne yhteydet ole, mutta näistä lähiretkistä niin pistän aina reaaliaikaisia videoita. Tämmönen reissu tällä kertaa. Katsotaanhan seuraavassa videossa. Moro!